Moikka! Täällä tämä ihana sanomalehtipotti ruukkukasvatukseen. Sanomalehden tämmönen aukeama. Pistetään se puoliksi. Noin, ei se. Noin. Sitten taitetaan tää puoliksi tämä lehti ja tehdään hyvä taite tänne. Kynnellä voi vähän painaa. Ja sitten käännetään ja vielä kerran laitetaan puoliksi. Ja sinne kans tämmönen kunnon taite. Sitten avataan. Laitetaan täältä kulmasta kiinni. Taitetaan tuohon taitteeseen keskiviivaan. Ja sitten toinen puoli kanssa. Noin. Sitten otetaan täältä tää toinen puoli. Käännetään se tuohon sillä, että se menee ihan kiinni tota myöden. Tehdään siihen kanssa hyvät taitteet. Sitten tehdään tämmönen apuviiva tähän. Noin. Et se on niinku ton kanssa tasan tavallaan. Ja sitten sinne viiva. Ja sitten se käännetään tuohon päälle. Noin. Sitten käännetään työ. Ja otetaan täältä reunasta ja pistetään taas tuohon keskiviivalle. Ja painetaan taitokset. Ja sama juttu täältä toiselta puolelta. Tuohon noin keskiviivalle ja sitten noin painetaan. Sitten otetaan täältä tää yläosa ja laitetaan tonne, että se on taas tuolla kiinni. Tehdään taitos sinne ja tehdään apuviiva. Noin. Ja täällä on nyt tämmöiset kolot molemmilla puolilla. Niin laitetaan tää tähän. Sitten voi kääntää ja sitten täytyy saada nämä kulmat tonne tai tää tänne alle. Sitä voi ryntätä ihan voimakkaasti. Vähän sillä lailla katsoo, että ei mene rikki tuolta. Tonne noin. Noin. Eli se on tämmönen vaihe. Sitten taas käännetään työ. Täällä on tämmönen rako. Niin otetaan täältä tää kolmio ja pistetään se tohon sillä lailla, että täällä tulisi niinku nämä kulmat hyvin. Taitetaan tohon noin ja tehdään tosi tiukka viiva. Sitten laitetaan käsi tänne sisälle ja täällä on tää toinen puoli. Sitä ruvetaan sitten vähän muotoilemaan sillä, että painetaan tuosta keskeltä. Ja täällä pitäisi muodostua kulma. Ja täältä kanssa, että sitä saa vähän muotoilla. Ja sitten se tulee siihen, löytää sitä muotoonsa. Ja siitä tulee sitten tää potti. Sitten voi vähän taitella näitä kulmia täältä. Ja sitten tää sisällä on tää, sieltä kannattaa se taittaa kans se taittoviiva sinne, niin se pysyy paremmin. Eli siinä. Näin.